Tässä tehtävässä havainnollistetaan parasetamolin pitoisuutta kudoksissa. Tänne mä oon ensin taulukoinut sen annoksen, mitä tämä kyseinen henkilö ottaa, jonka parasetamolipitoisuutta tässä havainnollistetaan. Sitten tähän on otettu tämmöinen jakautumistilavuus, kun oletetaan, että se parasetamoli jakaantuu ihmisen kehossa ihan sillai tasaisesti joka paikkaan, mitä se nyt ei tietenkään sitten ihan oikeassa elämässä sillä tavalla toimi. Sitten tänne on valittu parasetamolin puoliintumisajaksi 2 tuntia. Lähteessä luki 2–3 tuntia. Sitten täällä oli laskettu tämä eliminaatiovakio K, jossa oli otettu siis toi luonnollinen logaritmi 2 ja sitten jaettu tuolla puoliintumisajalla. Lääkkeenottoajat on sitten laitettu tänne, niitä voi vaihtaa ja ne on huomioitu tässä pitoisuuden laskemisessa. Ensimmäinen pitoisuus on laskettu ihan vain tuo annos jaettuna jakautumistilavuudella ja sitten tästä 1 tunnista eteenpäin se pitoisuus on laskettu niin, että se huomioi siis sen kaavan mukaan, mikä siellä tehtävän annossa on annettu, sen pitoisuuden elimistössä. Ja if-funktio on tässä käytetty. Ja se siis käytännössä huomioi sen, että onko siinä kyseessä joku tänne määritelty lääkkeenottoaika. Tässä on muunnettu tämä pitoisuus yksikköön mikromoolia per litra. Ja viimeisenä vielä verrataan tätä pitoisuutta tässä tänne toksisuuden raja-arvoihin. Eli sinne tulee sitten toksinen annos, jos se ylittää tuon arvon. Ja sitten tässä on vielä viimeisenä piirretty tämmöinen yksinkertainen kuvaaja kuvaamaan sitä pitoisuutta.